Tervetuloa töihin! Perehdytys! Se, miten työpaikalla toivotetaan uudet työntekijät tervetulleiksi, vaikuttaa heidän käsitykseensä työpaikan kulttuurista. Yhdenvertainen perehdytys toteutetaan samalla tavalla riippumatta siitä, onko kyseessä oma henkilöstö, kesätyöntekijät tai vuokratyöntekijät. Tervetulotoivotus on hyvä, kun työpaikalla on varauduttu uuden työntekijän tuloon varmistamalla, että työvälineet ja vaatteet ovat valmiina, ja perehdytyssuunnitelma on laadittu valmiiksi. Kaikki lähtee siitä, että osoitetaan uudelle työntekijälle, että hänet aidosti halutaan töihin. Perehdyttäminen antaa työntekijälle valmiudet työskennellä turvallisella tavalla. Työnopastuksella varmistetaan, että työntekijä hallitsee työtehtävänsä, käytettävät koneet ja työvälineet sekä osaa toimia myös häiriö- ja poikkeustilanteissa. Työnopastus Työnopastaja siirtää perehdytyksen asiat käytäntöön. Hyvä työnopastaja toimii esimerkkinä oikeista ja turvallisista työtavoista. Työnopastaja tulee perehdyttää, jotta hän ymmärtää siirtävänsä omat työtapansa uudelle työntekijälle. Työnopastajan tulee mahdollistaa kysyminen ja kyseenalaistaminen. Jatkuva oppiminen ja muutokset työssä. Oppiminen on osa koko työuraa, joten työpaikalla tulee olla jatkuva suunnitelma kouluttamiseen, perehdyttämiseen ja työn opastukseen. Perehdyttämistä pitää täydentää, kun työympäristössä, välineissä tai koneissa tapahtuu muutoksia tai kun työntekijä palaa pitkän poissaolon jälkeen. Koulutussuunnitelmassa on hyvä huomioida myös työturvallisuuden kehittäminen. Avoin keskusteleva kulttuuri ja turvallisuusilmoitukset. Onnistuneella perehdytyksellä esimies rakentaa avointa ja toisia tukevaa työkulttuuria. Esihenkilö vastaa työturvallisuudesta, mutta työntekijän tulee olla aktiivinen ja tehdä ehdotuksia turvallisuuden ja olosuhteiden parantamiseksi. Turvallisuusaloitteet ja turvallisuushavainnot kerrotaan esihenkilölle ja ilmoitetaan työpaikan ilmoitusmenettelyn mukaisesti. Toimenpiteiden toteuttaminen ja niistä tiedottaminen parantaa työilmapiiriä ja suhtautumista turvallisuuteen. Esihenkilön tuki ja pulmatilanteet Uuden henkilön perehdyttämiseen liittyy paljon huomioitavia asioita. Huolellisesti laadittu perehdyttämissuunnitelma auttaa esihenkilöä toteuttamaan työturvallisuuslain asettamaa huolehtimisvelvoitetta. Esihenkilön työssä tulee vastaan erilaisia pulmatilanteita. Niinpä myös esihenkilö tulee kouluttaa tehtäväänsä liittyviin vastuisiin ja opastaa työpaikan toimintamalleihin etukäteen. Työsuojelupäällikkö ja henkilöstöhallinto ovat esihenkilön tukena työpaikalla. Terveenä kotiin! Työturvallisuus ei ole työstä erillinen asia, vaan työturvallisuus on osa kaikkea työtä, aina suunnittelusta valmiin tuotteen luovutukseen saakka. Työturvallisuuskeskus tukee työpaikkoja erilaisissa työsuojelun ja työturvallisuuden tilanteiden ratkaisemisessa.